Äiti! Nyt täällä tuoksuu kukilta koko päivän. Odota, annapa kukkasi minulle. Niin autamme niitä tuoksumaan kauemmin. Uusi Ajax Vetteflöö. 3 tehokasta puhdistusainetta, jotka antavat kodillesi miellyttävän kukkien tuoksun. Ajax Vetteflöö. Tehokas ja nopea puhdistusaine, jonka tuoksu kestää. Kukat tuoksuvat vieläkin. Ajax. Puhdasta niin kuin minä haluan. Ja nyt keijät lähtee ja pitkälle menee! Menee tosi pitkälle! Spar-kauppojen ennätysjahdissa nyt päävoittona 100 000 visakortti. Lisäksi yli 300 000 muuta palkintoa. Ennätysjahti nyt kaikissa Spar-kaupoissa. Tule pelaa ja voita! Kaksi FBI-agenttia ovat paljastamaisillaan. Vaarallisen salaliiton, joka uhkaa tulevaisuuttamme. These men have been secretly negotiating a planned Armageddon. Negotiating with who? Heidän on estettävä se. We are close to something here. Tai emme selviydy. Trust no one. So much for little green man. X-Files. Elokuvateattereissa 14. elokuuta alkaen. Uusi luotettava Libresse Invisible. Nyt uusissa pakkauksissa, joista löydät helposti omasi. Varma tapa sanoa ei tahroille. Libresse. Nyt kunnon kisaeväät reiluun hintaan kaikista Spar-kaupoista. Saarioisten maksalaatikko. Arlan jogurtti. Sekä Oltermanni juusto. Ja muista osallistua mahtavaan ennätysjahtiin. Kun mittasi on täyttymässä, soita. Tuemme sinua. We copy you down, Eagle. 285 tarjousta, jotka kovasti pehmentävät paluuta arkeen. Euromarket. Reilusti enemmän tarjouksia. Viikonlopun leffaputki. Perjantaina Täydellinen sotilas. Lauantaina Viimeinen toive. Sunnuntaina Epäillyt. Elokuvat viikonlopun jokaisena iltana kello 21. Rakkaat kaappiheterot, ohjelmassa Sinivalkoinen homo mustavalkoisessa Suomessa tapaamme homoja ja lesboja heidän aidossa luonnon tilassaan. Ohjelma on omistettu seksiä harrastaville ihmisille.